naiset on eka kertaa olympialaisissa mukana ja päästään sinne sitten pelaamaan niin kuin tästä, mistä kaikki urheilijat unelmoi olympiamitaleista. Kaikkien näiden eri vaiheiden jälkeen niin voitetaan Kiina pronssiottelussa ja se tunne sitten, kun summeri soi ja päästään siinä juhlistamaan niin kuin sitä tunnetta, että nyt ollaan voitettu, niin kyllähän se on upea juttu. Ja sitten toisaalta taas niin kuin omalta kohdalta, että mulla meni kisat todella nappiin, että niin kuin tuli paljon pisteitä ja kruununa sitten pistepörssin voitto, niin eihän sen parempaa, että joukkueelta kisat hyvin olympiapronssia ja sitten vielä itse onnistui niin hienosti, niin kyllä se on mun niin kuin hienoin muisto mun peliajoilta tähän mennessä.